Hei, mun nimi on Virpi Takala ja mä oon tässä mun kollegani Anneli Haapion kanssa keskustelemassa valmentavasta johtajuudesta. Anneli, mitä tää teema tuo sun mieleen? No se oikeastaan tuo mun mieleen hyvinkin kivuliaan muutosmatkan tällaisesta perinteisestä johtajasta valmentavaksi johtajaksi ja sitä kautta myöskin sen opin siitä, että se on se tapa, millä päästään oikeasti tuloksiin. Se on niin kuin se, mitä se mulle ihan ekana tuo mieleen. Okei, kerrotko vähän tarkemmin? No, mä oon ollut sellainen aikanaan tämmöinen hyvin tyypillinen perinteinen esihenkilö, että mä oon kuvitellut, että mun täytyy ensinnäkin tietää kaikki vastaukset, jos multa jotain kysytään. Ja sitten kun mulle on annettu tavoitteet, niin mä oon sitten sanonut, että nämä on nyt niin kuin meidän porukan tavoitteet ja nämä meidän nyt sitten vaan niin kuin pitää tehdä kasaan. Ja sitten on lähdetty vähän niin kuin soitellen sotaan, kunnes sitten jossain kohtaan rupesin miettimään, että tämä ei vaan niin kuin nyt kulje. Ei niin kuin vaan tuu niitä tuloksia, että tarvitsisi tehdä jotakin. Ja siinä kohtaa mä sitten onnekseni pääsin tapaamaan erinomaisen hyviä coacheja ja opin ja ymmärsin sitä, että tämä valmentava otehan onkin itse asiassa tämä homman clue. Että kun mä saan sen porukan hitsattua yhteen ja tekemään niin kuin yhdessä niitä tavoitteita kohtaan, niin sen lisäksi, että siellä porukassa on energiaa, iloa ja tahtoa tehdä, niin myös mä pääsen huomattavasti helpommalla. Se oli myös yksi iso oivallus. Plus, että sieltä tulee valtava määrä hyviä ideoita ja ajatuksia. Ja mun ei oikeasti enää tarvikaan osata vastata niihin. Okei. Mikä sun mielestä oli se merkittävin muutos? Miten sä muutit sun toimintatapaa? No se merkittävin muutos oli kyllä ihan se, että mä niin kuin ymmärsin ensinnäkin sen, että mä pidän suuni kiinni. Ja mä alan kuuntelemaan, että mitä niin kuin ihmiset oikeasti siinä meidän porukassa puhuu ja mitä sieltä tulee. Ja konkreettisesti se tarkoitti kyllä sitä, että siinä joutui menemään aika epämukavuusalueelle itse ja osittain ehkä myöskin tiimin jäsenet, kun sitä opeteltiin, että nyt se puhuva lopettikin ja nyt meidän pitää muuttua. Ja me käytiin avoimesti yhdessä niitä asioita läpi ja lähdettiin rakentamaan sitä semmoista ihan luottamuspohjaa siihen, että tämä on se meidän tapa toimia. Okei, eli ymmärsikö mä oikein, että niin luottamus on siellä pohjalla ja sitä kautta tulee sitten se sitoutuminen tavoitteisiin. Kyllä. Ja kaikki lähtee niin siihen yhdessä rakentamaan sitä tiimiä. Nimenomaan. Ja se, että se on vähän niin kuin myynnin portaat, että siinäkään ei voi yksinkertaisesti hypätä portalta toiselle, vaan se luottamus pitää olla siellä pohjalla ja sen jälkeen sitä kyllä pystytään sitten rakentamaan. Ja se niin kuin se ilo, mitä näkee ja mitä itsekin kokee, kun ihmiset oivaltaa asioita ja miten ne tukee toisiansa, kun ainahan meille tulee tilanteita, että jollakin on enemmän töitä ja jollakin on vähemmän töitä ja muuta, niin silloin kun se tiimi toimii tälle yhteisöllisesti ja tavoitteet on yhteiset, niin silloin niitä pystytään jakamaan myöskin niitä hommia ihan toisella tavalla. Se on aika mahtavaa. Niinpä. Joo, eli valmentava johtajuus on joka kerran vähän erilaista. Meillä on perusmetodit, teoriat taustalla ja nehän me osataan, mutta käytännössä jokainen tiimi on erilainen. Jokainen tiimi tarvitsee vähän erilaista valmennusta, että pääsevät hyvään hedelmälliseen valmentavan johtamisen kulttuuriin sisälle. Joo, mulla on ollut hyvä valmentaja ja silloin saatu hyviä tuloksia.